jaksa enää esittää mitään, kun et suuta pysty supussa pitää. Tule luoksemme, pöytä on jo katettu. Täällä ei tarvi pelkää maailman loppuu, ja silmät nopeasti hämärään tottuu. Tänne ennenkin katseelta on paettu. Tarjolla on sitä kiellettyä hedelmää, se mikä tapahtuu täällä. Dei Rasse, ja mä oon soittamassa. Mä oon Sointu. Haluan nähdä Sami livenä. Kun täällä 24 tuntia ollaan samojen seinien sisäpuolella, niin täältä ei pääse karkuun. Täällä on sellainen oma henki. Oma henki, mikä kuumista tekee erilaisen. Tätä ei voi selittää, tää pitää kokea. Giganttisen orgastiset opiskelijamegatsempalot. Mulla ei ole hajuakaan, mistä se tulee. Kuulemani mukaan jostain hyvin darraisesta aivoriihestä. Boomin 30 juhlat tulee olemaan megalomaaniset. Märät! Kuumat! Kyllä mä niinku ottaisin niinku itselläni tapaturmavakuutuksen. Jätettyjä, petettyjä, eronneita, karanneita, langenneita, ratkenneita, sisintänsä salanneita. Mä lupaan, että on hauskempaa meihin, jotka löytää syntisten pöytään. Kiusattuja, tuomittuja, perintönsä juhlineita, kivipohja pudonneita, kirottuja tuhareita. Mä lupaan, että on hauskempaa meihin, jotka löytää syntisten pöytään. Mä lupaan, että on hauskempaa meihin, jotka löytää syntisten pöytään. Sometimes shit happens.